Suomen joukkue saapui Zakopaneen vasta ilta 9. Matka oli siinä vaiheessa kestänyt reilusti yli 30 tuntia. Edellisen yön hyppäjät nukkuivat Münchenin lentokentällä, tuoleissa ja lattialla, joten ei ihme, että bussista purkaantui väsyneitä hyppäjiä. Janne, ootko koskaan Euroopan sisällä kilpailumatkalla joutunut kokemaan tällaista, mitä nyt koit? No, kyllä sitä hankalia matkoja on tossa vuosien varrella tullutkin. Ja ei niillä mitään voi niitä väliin tulla, ettei kaikki me aina niin suunnitella. Tuolla Münchenissä niin teillä oli sitten hiukan ongelmia siellä lentokentällä. Ilmeisesti oli niin paljon väkeä, että hotellihuoneet ei riittänyt kaikille. Missä joudutte nukkumaan? No siellä oltiin kentällä, että kuka nukkui missäkin. Ja varmaan jokainen tai kaikki ei nukkunut ollenkaan. Että itse ehkä tunnin verran vetisin kivilattia lunta kuulaa. Eli ihan parhaat mahdolliset lähtökohdat sitten kilpailua ajatellen, niin tuossa valmistautumisessa ei ole? No joo, olisi siitä toisella olikin voinut valmistautua, mutta näillä mennään ja ei voi mitään. Taistellaan edelleen täysillä, ei siinä auta. Oli ilmeisesti kuitenkin noin tasapuolisuuden mielessä ihan hyvä juttu, että kukaan ei päässyt hyppäämään tänään. No joo, ei sillä sinänsä ole merkitystä. Et huomenna on kuitenkin vielä harjoituskierros ja karsintakierros, että se, että hyppäskö muut tänään vai ei, niin ei se meidän tekemisiin vaikuta. Ensi yönä taitaa tulla uni aika herkästi. Mä luulen kanssa, että tulee aika nopeasti.